paikalla. 8. pari Benjamin Feiring sisällä, Tuudel Brisada ulkoradalla. Ja matka edelleen 300 metriä. Ja 300 metrin viimeiseen pariin tänä päivänä valmistautuu ja lähtöpaikalle pyydetään Topi Hiltunen, sisärata Tuukka Suomalainen, ulkorata. Ja tämän 300 metrin luistelun jälkeen kilpailussa on sitten noin 15 minuutin tauko. Ja Tuudel Brisada tässä parissa parivoittajana.